Uusi auto ja kesä on vihdoin tullut. Mitä olisi kesä ilman bemaria? Pitäähän kaduille päästä vetelemään. Tässä välissä mä haluan sanoa, jos olet uusi kanavalle, pistäkää kaikki kanavat tilaukseen ja 300 tykkäystä mä tuun tekemään teille uuden jonkun autoiluaiheisen videon. Täältähän Vittu Ville, mistä helvetistä mä lähden liikkeelle? Päiville mun energiajuoma. Mä oon Jonne, mä omistan bemarin. Ei mä, mun oli pakko hakea tätä videoa varten kuin monsteri, että mä tiedän, että mä saan kunnon Jonne-energian tähän. On muuten iso jarrusatula. Pitäisikö sun esitellä se auto tässä videossa? No vittu, aletaan vaan. Kyllä kaunis ilma, että onkohan tänään kesänä mut paljon hyttysiä. Me ei pois siitä auto edestä, esitellään. Siltähän sen bemari näyttää. Bemari on 335 tuplaturbo diisseli, facelift vuoden 2012, eli vissi uusi 492, mitä on mun tietääkseni. Ja on muuten oikeasti aivan helvetin hyvillä varusteilla. On lippaa, etulippa, ei ole kyllä mitään tietoa, mikä tää lippa on. Vanha omistaja on laittanut tuolle etulipan tohon, mutta on mun mielestä, mä oon nähnyt niitä muita E92, niin mä voin sanoa, että tää on ihan hemmetin hieno. Sopii täydellisesti. Ja mä oon miettinyt, saatte kommentteihin kertoa, että mitä mieltä on tällaista Bemarin logoista. Nää on niinku siniset, sinivalkoiset, niin olisiko tuo hieno, että olisi niinku mustavalkoinen. Vanteena meillä on tommoset Bemarin jotkut OM-vanteet, vai mitkä onkaan. 19-tuumaset, en oo varma leveyksestä ees, mutta no on tommoset tämänhetkiset vanteet, ne oli talvikäytössä viime talvella, noi vanteet. Ja tois tarkoitus laittaa jotkut vähän enemmän semmoset tuning-vanteet. En tiedä, milloin ne tulee sit laitettua. Et saatte myös kommentteja ehdottaa, jos tommosia automiehiä, niin minkälaista voisi sopii. Pitää kyllä olla hopeet, että tähän väriin mun mielestä sopii parhaiten. Pakko kyllä sanoa, että on tää niinku paljon hienompi tää facelift-malli, kuin mikä se pre-LCI vai mikä ihme onkaan. En oo varma, miten sanotaan, mutta on paljon hienompi. Varusten tässä on, että voitais alkaa käymään niitä läpi teille, pojille ja näin poispäin. Hyi vittu kärpänelles korvaa, mitä helvetti. Kato, jos tuo lokki paskantaa nyt meidän päällä, niin vähän mulla tilttaa. Joo, ulkoisia niin kuin silleen, varusteet, mitä näkyy niin ulkoa päin, niin on kattoluukku. Mä en tiedä vittu, mikä se on panoraama vittu. Mikä, onkohan tuo panoraama vai ei? Joo, mutta kattoluukku on. Mulla on oikeasti tietoa, mitä kaikkea tässä on. Mutta tässä on keyless go. Aukee tälleen näin tästä pelkästään ja avaimaton käynnistä, onko se sama asia vittu? Onko se sama? Vissiin joo. Mikä toi teippi on? Älä vittu sitä kuvaa. Mut joo, ei vielä mennä sisälle. Saitte pienestä nähdä nyt tilaukseen. Mut joo, mitä mieltä olette siitä, että pitäisikö katto laittaa teippattaa mustaksi? Mun mielestä se olisi kyllä varmaan paljon hienompi. Semmosta yksityiskohtaa enemmän. Saatte toki kommentoida ja takalippa. Mä en edes tiedä, onko tää hiilikuitua. Kai tää on, tai sitten jotain feikki hiilikuitua, mutta tää on kyllä aika... Jotkut sanoo, että aika överis poikka, mutta itse tikkaan kyllä oikeasti. Ja sit löytyy myös helman lipat. Noi on ihan aitoa hiilikuitua. On kyllä hienot ja kyllä jotenkin tuo vaan niinku kaikki tämmöset yksityiskohdat, tämmöset lipat, läpät, lupat, läpät, lupat. Niin näyttää kyllä oikeesti niin makeilta. Suosittelen, jos teillä joo. Kuka katolta tulee? Oho. Tunnisti meidät varmaan. Oliko vetoja? Oli veto. Sillä oli joku F31 vissi. Onko tää on tuo F31? Vissi tunnisti meidät. Ei oo tuo F31 hienompi kuin tää E92. Voin sen sanoa. Kato, kääntyykö ne? Se tunnisti mut kengistä. Ei saatan. Kääntyy. Kääntyy. Tuleeko vetoskapa? Pelin varmaan haluatte kaikki nähdä, mikä tuolla sisällä on. Niin voidaan mun puolesta vittu viittiks. Mä tuon ihan paskanen. Näytä. Ok. Oot ihan varma? Joo. Auki. Pitäis käydä peseytymässä niin sanotusti. Mutta kyllä nyt kaikki tietää, mikä toi on. Toi on M57. Tuttu ja turvallinen. Vanhakin auto oli kyllä M57, se oli vaan 530 E60. Toi on mulla se vieläkin se auto, mutta
Mitäs myyä? Onko voimakone? Tää on oikeesti. Tää on niinku mörkö. Tää niinku ampasee. Tää ei ampasee. Tää niinku tiiätsä työntää. Voisko sanoa paremmin? Puskee. Tää niinku puskee, just niinku tiedäkö. Tiedäkö. Kyllä te varmaan tiedätte. Mutta joo, mulla on tulossa tähän autoon vähän muokkauksia, niin mä joudun vähän niinku eri päivinä kuvaa tätä. On tulossa vähän putkista muokkauksia ja tämmöstä, niin se sitten jatkuu kohta. Seuraavassa klipissä varmaan näkyy ne. Ai niin, tässä on vakio putkisto tällä hetkellä. Me voitais näyttää teille, että minkälaista ääntä se sitten pitää. Otetaan se mikki ja työntää se tonne perseeseen. On tulossa ääniinkin vähän erilaista muutoksia. Niin näkyy sitten seuraavassa klipeissä.